I mean, tässä vähän montsin asia, että yöllä tuli vahingossa laitettu roolekkonen myynti, mutta on nyt poistin sen, koska en myy sitä poikkeen. Periaatteessa se on ihan toimintakuntoinen ja tälleen. Mutta sille minä leikkaan kesällä ruohot. Kesä on vielä aikaa, niin kerki ihan hyvin remontoida sen. Niin joo. Tässä on mulla suunnittelen ensi vuoden 30-pissiä. Ja tälleen. Mutta palataan me tuttiin iäkseen. Moikka!